Moi! Mä oon Susanne Pohjola ja mä oon Humakin alumni. No siis Turullahan on mulle aivan erityinen. Mä olen siis aina rakastunut Turkua, koska Turkuhan on aivan mahtava paikka. Ja mä hakeuduin Humakiin sen takia, että siellä pystyi opiskelemaan yhteisöpedagogiksi. Humakissa sit oli selkeästi muodostunut sellainen tosi hauska mielikuva mulle, eli se näytti ulospäin sellaiselta, että siellä on aika värikästä porukkaa ja eri ikäistä porukkaa, joten se tuntui mulle silläkin tavalla niin kuin luontevalta paikalta hakea opiskelemaan. No, tällä hetkellä mä toimin siis avustajakeskuksessa ja avustajakeskus on Lounais-Suomen lihastautiyhdistyksen alaista toimintaa ja mä toimin siellä vapaaehtoistoiminnan alueohjaajana. Eli me välitetään sekä palkallisia että vapaaehtoisia avustajia niitä tarvitseville. Meillä on tosi hauska porukka avustajakeskuksella, eli se on ehkä parasta, eli meillä on tosi kiva työyhteisö. Työ on monipuolista ja koko aika opitaan uutta. Työllistyin jo opintojen aikana, eli mulla kävi tosi hyvä tuuri. Mä olin mukana semmoisessa projektissa kuin Vanhemmuuden viikko, missä oli eri kuntia toimimassa yhdessä. Ja me oltiin siinä opiskelijoina mukana. Ja sitä kautta mä sit sain mahdollisuuden, tai mut pongattiin ja kysyttiin työhaastattelua etsiväksi nuorisotyöntekijäksi. Ja mä pääsin työhaastatteluun ihan yhtäkkiä ja sain sen paikan ja ehtisin siellä olla itse asiassa sit 1,5 vuotta ennen kuin näin sit ilmoituksen tästä työpaikasta, missä olen tällä hetkellä, ja sitten hain tätä, koska järjestötyö oli kiinnostanut mua koko aika ja sitten tämä tuntui taas semmoiselta enemmän omalta. Ne on mullistanut kyllä mun elämäni, eli mä olin ollut tosi pitkään lasten kanssa kotona ennen kuin mä lähdin kouluun, ja sitä ennen mä olin ravintola- ja leipomoalalla, eli hyvin toisenlaista, ja mä koin jotenkin, että musta olisi enempään ja mä mietin koko ajan, mitä se olisi. Ja mä koen, että koulu antoi mulle ihan valtavasti lisää itseluottamusta ja se kannusti jotenkin käyttämään niitä vahvuuksia, mitä mulla on ja myöskin tunnistamaan niitä vahvuuksia. Mä pystyin ottamaan niitä ihan eri tavalla käyttöön. Se mahdollisti myöskin sen, että mä pystyin hakemaan semmoisia työpaikkoja, mitä mä oikeasti halusin hakea. Ja sitten mielettömät verkostot. Eli Humakissa aina, mä muistan, että siellä toisteltiin sitä, miten tärkeitä ne verkostot on, niin mä koin, että ne oli hirveän tärkeitä just tässä työnhaussa. Eli se on ihan totta, että sit kun sä sieltä koulusta lähet, niin kaikki ne sun opiskelukaverit on vastassa siellä kentällä. Ja niinhän siinä sitten kävi. Eli kyllä mä koen, että kaikista harjoittelujaksoista ja kaikista suhteista, mitä siellä muodostui, niin oli paljon hyötyä siinä vaiheessa, kun mä hain näitä työpaikkoja, mitä mä oon hakenut. Ja sitten tietysti sain aivan ihania uusia ystäviä, mitkä osa on jäänyt mun elämään. Ja jotenkin semmoista oman näköisiä ystäviä, eli sieltä löytyi paljon samanhenkisiä ihmisiä sieltä koulusta. Hei, tää on vaikea, koska Turussa on tosi paljon ihania paikkoja. Mä mietin tätä pitkään ja mä mietin, että mua aina vetää puolensa siis Puolalanmäki. Jostain käsittämättömästä syystä mä leijailen siellä välillä öisin unissani. Mutta mä en kovinkaan usein käy siellä enää nykyään. Mä joskus asuin siinä ihan Turun keskustassa. No sitten on tietysti Mikaelin kirkon alue ja Turun tuomiokirkko. Ne on aivan ihanat. Turun kirjakahvila. Mä oon joskus ollut siellä töissä. Se on aivan ihastuttava paikka. Mutta nyt mä oon löytänyt tämmöisen aivan uuden, mikä mun on pakko nimetä mun lempipaikaksi Turussa. Ja se on se niinku Rika Bar. Mutta se on aivan ihastuttava pieni boheemi-baari. Ja siellä on aivan suloinen tunnelma. Joten sitten taas kun on aikaa, niin menen sinne kuuntelemaan jotain elävää musiikkia. Suosittelen. No, Turkuun kannattaa tulla varmasti ainakin sen takia, että se on mainettaan parempi ja mukavampi paikka. Aina sanotaan, että turkulaiset ovat jotenkin sisäänpäin kääntyneitä, mutta en mä ole koskaan kokenut niin. Elikkä se on varmaan ihmisestä itsestään kiinni, miten sä suhtaudut siihen elämään ja ympäristöösi. Että jos on avoimin mielin ja hyvillä fiiliksillä, niin mä uskon, että Turku ottaa kyllä omakseen. Että tämähän on tosi kaunis kaupunki ja enemmän vaan koko aika kulttuuria ja mukavia pieniä baareja ja mikä nyt voisi vetää opiskelijoita.